niin, huomenta sano. Silti on menossa tässä keskiviikko aamu ja kello 8.30 ja tänään on fyysisen työn päivä. Tässä on pari päivää ollut myymälässä ja mukavaa pitkässä aikaa sielläkin ja vähän järjestellä. Eilen kävi iso vaate valmista ja suomalainen vaatevalmistaja. Missä liian valmistele, ompeleeko ne siellä niitä vai missä, mutta katsotaan päästäänkö yhteistyöhön työvaatteessa tuossa ja jos ei päästä, niin ei päästä. Ja syksyisiä värejä on tarjolla, täällä on puinnithan, täällä on jo tehty melkein joissain viljalajeissa ihan hyvin niin. Ja tuosta piti sanoa sitä sähköpotkumoposta lauasta, niin niitä nyt on, kiitos siitä, niin tosi monta jo myyty, mutta pienellä katteella niitäkin sytkitäänkö tuommoisella hinnalla myyä, että poistona suoraan maantoon ja varastosta, niin, mutta kuitenkin, ei se ole asiakkaan ongelma, mutta kumminkin niitä on myyty ihan hyvästi, mutta siinä verkkokaupassa hämmennystä aiheuttaa, kun siellä on 1060 euroa se laitteen hinta ja sitten kun se siirtää ostoskoriin, niin siellä on erikseen hinnoiteltu se postimaksuosuus 30, koska vaikka se teille tulee ilmaiseksi sillä hinnalla, siellä lukee, että posti toimittaa, mutta rahtifirma tuo sen teille pihan, niin kuitenkin meille maksaa se rahti joka tapauksessa ja maksaa enempi kuin 30, mutta sille on nyt laitettu 30 arvo sille. Mutta siihen ei tarvi mitään kotitoimituksia valita erikseen siihen, joka nostaa vielä hintaa, vai ihan suoraan vain, niin se tulee sillä, kun ostoskorilla on näkymä, että 1090 euroa, niin sillä hinnalla se tulee kotipihaan, rahtiliike tuo sen tavalla tai toisella. Tietenkin siinä se ei ole nyt sillä lailla meistä kiinni mitenkään enää, nyt kun minä menen tuohon työpaikalle, niin taas eilen tulleet tilaukset naputtelemaan tuojalle ja ne laittaa sitä mukaan ne sitten sieltä ja bit.in päälle. Semmosia huomioita. Martta on mukana ja no niin, siinä on härräverkkikuorma. Kyllähän minä suutelin kulkkaa Scanian laitoja ja peräilevan laitoja ja noita pankkoja ja kaikkia, kun pääsin taas pihaan tuon. Ja noin säkkien kuskaaminen on niin vaikea, mutta kyllähän ne on sijoittu sinne niin joka suunta. Kyllä ne siellä pysyy 3 kertaa kiristin alakumatkassa ja sitten tarkistin pari kertaa, niin ei tarvinnut enää kiristää. Niin. Mutta ilman noita päälle laitettuja noita pohjapuita, mitä sieltä pihasta keräsin, niin ei olisi pysynyt. Kyllä se pitää tuommoisessa häkkeessä ruveta kuskaamaan näitä. Niin se vain mennään. Katsotaanpa nytten onko Miksu saanut täällä mitään? Onko Miksu kovin biksu? Martta komennaa tulla sisälle kanssa. Ei täällä. Joo, Miksu on aloittanut tätä seinää, mutta nyt mulla on tätä lattian lutraamista, mutta nyt mulla on tätä teippiä hänelle, niin jää, se on teipannukki. Siellä se teipannukki on jo nämä seinät. Tuolla on menossa. Joo, vähän paremmat välineet. Isompaa, leviämpää teippiä ja pienempiä pensseleitä. Sillä se onnistuu. Tuossa on suojateipit on tuossa ja minkälaista ainetta se on. Kyllä se siihen kovettuu. No niin, ollaan Mikken kanssa tuolla töhrätty hallin lattiaa nyt, että saadaan se etsiä päin se homma. Haluatteko kuulla yhden vitsi? Haluattehan te varmaan kuulla. Ei saa sitten loukkaantua, jos kerran haluatte kuulla se. No, se oli pohjalaismies joutunut mennä Savossa lääkäriin ja siinä oli sitten se vastaanottovirkkailija ollut tietysti ensin ja se oli sanonut, että ottakee tuossa, niin se hoitaja hakkoo ja
sitten liekäri tappoo teidät. Niin se oli pohjalaisukko ottanut kuule ja jalat allensa ja lähtenyt. Täältä lääkäristä ei taida selvitä hengissä. Niin tuollain sitä voi tulla väärinkäsityksiä. Jos ensin hoitaja ottaa ja hakkoo ja sitten liekäri vielä tappoo, niin ei kannata jää kyllä oottelemaan. Minunkaan mielestä ehdottomasti. Minun mielestä hyvä vitsi. Hyvät vitsit on halapoja muuten. Ja sitten kun se... Mennäänpä kahtomaan tuon. Mikä sähköjohto siihen on tullut? Päivää. Vetää nyt hämää Heikki pitkän johosi. Tämmöisellä rostoleumilla töhrystellään tätä lattiaa ja näytti, että se ei ensin riitä ollenkaan, mutta sitten tuota, minä että ohennettaan sitä tuolla syleenillä. Niin johan rupesi riittämään. Nyt meillä on vielä melkein 2 pääläriä. Ensin näytti, että ei vielä pääläriä saa montaakaan metriä. Mutta nyt se on kertaalle lipistelty ja antaa kuivahtaa tuossa, tein muita hommia ja sitten vetää sen toisen kerran. Mikke veti teipit seiniin ja paksulla jankilla veittiin nuo reunat, niin se, kun siellä on huopamatto tuolla alajouksun alla, niin tuota, no tällä puolella on tuo itse asiassa sokkeli 50 sentin korkusella ja tuolla takaseinälläkin. Se on sokkeli siellä, että joko tässä pelkästään alajuoksu, että älkääpä hättää, että se vesi nousisi, jos täällä nyt joskus laskisi vettä. Mutta se on paksulla jankilla veetty nyt tiivistetty sitten se bitumi. Bitumityyppistähän se tuo tämä mökyö, eli tämmönen näin. Tääkin 6-70 väliin tuo puteilo. Siihen voisi jos sit, niin lisätä hienoa hiekkaa, jos haluaisi täyttää reikiä, mutta me ei haluttu täyttää. No niin, antaa sen nyt siinä kuivahtaa ja nyt tuolta otetaan sekapuuta kärryy 5 kuutioa pitäviä. Semmonen toimitus, että samasta tilauksesta 2 kippausta naapureille, toiselle ja toiselle ja kolmannelle. Niin purkamaan noita säkkejä tuosta ja häkkeen päälle minä otan sitten ressuja laitan siihen ja äkitsua purkkaa viimeisenä, perävaunu pitäisi ensin sitten, että sitä mukaan kun Mikke tekee noita uusia häkkilöisiä, niin saa sinne, mutta arvotkaapa miten kävi niiden sähköpotkulautojen kanssa, se on hirmu suosio, joko mä kerroin sen, niin hirmu suosio niillä, että niitä ei mennä nyt millään saahan, niin nyt ostin sitten yhtäkkiä pulahti niin 5 kappaletta just niitä kullanvärisiä, millä minä ajelin siinä videoesittelyssä. Niin niitä on nyt yhteensä 6 kappaletta myytävänä sitten mahdollisesti kullanvärisenä. Niin sen minun esittelyvideon perusteella minä otan ihan täysin tästä nyt kunnian, niin maahantoilla oli ensin 47 niitä sähkölautta. Niin yhtäkkiä kilpailijat rupesi hulluna tilaamaan niitä, kun minä tein esittelyvideon. Ei mitään muuta selitystä, eikä ne tiennyt itsekään sanoa, eikä luota. Niin ne on hyvin kahtoo kilpailijatkin näitä. Niin että 50 kappaleen erää semmosia yli 1000 euro vehkeitä niin kuin sieltä maahantoajalta poistui sitten. Ja nippanappa nyt sai sitten tosiaan ne musta ja punaisen väri, mitä oli myyty, niin niitä ei meinannut ensin mukaan mulle olla, vaikka piti olla. Melkoista taistelua niidenkin kanssa välillä. Ne saadaan nyt toimitettua. Minä olen ne tilaukset laittanut eteenpäin ja sitten viettiin käsistä niin kuin Matti Nykänen Lake Placidista. Kerta kaikkiaan. Nämä rupeaa ottaa noita hihnaloisia auki tuolta ja ei pitäisi vettä kyllä sattaa tänne. Sitten jos vielä kerkiäs sen lattian sipasta toisen kertaan ja sitten jos kerkiäs vielä koivujen kimppuun pilikkomaan niitä. Operaation nimissä. Pitää ottaa tuosta yksi ressu. Ressu tuonne päälle.
avasin, niin sammut on tuon kameran. Ei tarvi olla. Mä oon Jessun käynyt päälle. Itte. Läppä kiinni vaan. Ai läppä kiinni vaan. No niin, nyt arvatkaa mitä. Ei mitään. Ah, okei. Justiinsa oikea miehen.
tuossa säkkeessä on, minä sanon, että se on se 2,5 kuutio komiasti tuossa säkkeessä. Niin se on. Se näki, kun noita häkkiä täytti, että melkein tuli täytteen tuo 2,7 kuutio häkki yhdellä säkillä. Joku mulle silloin mullisteli siitä, kun minä aikoinaan niitä täytin siellä Pielaveellä, niin sanoi, että näihin menee 2,5 kuutio, 2 kuutio säkkejä. Niin se on 2 kuutio säkki, jos siinä lukee ne mitat, että se on 2 kuutio. Ei se mene sillä tavalla, kun ne ottaa niin paljon periksi nuo puhojat ja muut, että ne täyttyy ihan yli täyteen. Sen takia ei kannata noissa säkkeissä vie eikä myyä, että siinä kyllä häviää joka säkissä vie pidemmän päälle. Viehän minäkin monesti paljon enempi, 0,5 kuutioa enempi asiakkaille, mitä se on tilannut ja maksanutkaan. Ja tässä oli 5 kuutio ja 7 kuution kärry, niin tässä on varmana 5 kuutio. Metallilenkkejä tuolla kotona pitää laittaa. Tuo muovilenkit nuissa, ne ei pysy, ne tipahtelee. Pitää laittaa nuo metallilenkit kaikki. Niin on nähtävä. Nyt minä yritän suojata nuo vielä tuolta kevytressuilla. Se voi olla mahdoton tehtävä, kun rupeaa tuulle. Sitten käydään se syömässä ja sitten menen luntraamaan tuota lattiaa ja katsotaan mitä sitten. Joo, nyt on siellä suojia päällä. Pitää vielä laittaa tuo sininen ressu tuohon. Nuje säkkeen päälle ja ajaa tuosta tuo yksi lava sisään. Minä käyn tuota kaupassa välillä vähän hakkeen jotakin evästä tuonne jääkuoppiin ja sitten jatkuu. No niin, nyt rupia lipomaan kieltäni. Täällä. Pois sen kerran. Siinä se rustoleumi sitten on. Sitä jäi melkein jäi täyspurkillinen tuota. Tietenkin ohensin sitä tuolla syleenillä, niin periaatteessa olisi tänne mennä. Mutta jääpihän paikkauksiin sitten tajuttaa. Eihän se heti, kun sinne kävelee tai ajaa autolla, niin siinähän auto mitä rattaan kuvat, auton rattaan kuvathan siinä on välittömästi. Ja nyt se ruppuu tuota vettä pihiruuttaa, mutta tuota, katsotaanpa semmonen juttu, että jos kello on nyt 3:30 kohta,
Tää tehdään vähän aikaa toimistotöitä tuossa ja lähtee viemään se asiakkaalle tuolla piikuorma. Ei se nyt siitä kummene. Ei pitänyt vettä sattaa, vaan ei nyt tiedä paikka, se on nuo homma. Mitkä siinä lasma leikkaa tilaustyötä asiakkaalle, tuommoinen uuni alkaa olla valmis vielä piipunreijän kohta lasmalavitiin. Nyt katsotaan, lähdetään Martan kanssa kohta viemään puukuorma asiakkaalle ja lähden pois töistä, mutta katsotaanpa semmonen homma, ilo uutinen, niin nyt niitä, mehän Martta sinäkin siinä, nyt niitä kohveeraitereita, niin tuota, tää sähköpyöre. Niin tiedättekö mitä, saattiin ne mustat ja punaiset, kun saattiinkin. Maahan tuo ja ne tuota toimitukset lupauksen mukaisesti. Mutta vielä on tätä sain nyt 6 kappaletta. Mä ostin kaikki ne mitä löytyi. Tätä kullanväristä, mikä oli mullakin puutukkurilla. Se on ainakin 3 vielä myymätä. Niin näihin, jotka tilasit jo aiemmin, joo, 3 on vappuna tässä. Jotka tilasit jo aiemmin, niin tuota saattaa sen 19 € arvoisen käsivalaisimen kaupan päälle, mitä edellisellä viljelmillä esitteli. Niin se tulee näihin kaikkiin vielä. 1090 kotiin toimitettuna tuo sähköpyörä ja tuota, tai sähköpotkulavan nimellähän se on virallisesti, kun ei se saa olla sähköpyörä mukaan. Tai sähkömuvo tai mikä hyvästi. Oli mikä oli. Niin tuota, se 19 € arvoinen käsivala, siis ei ole tämä mikä tässä kädessä oli, mutta sen saattaa kaikki kaupan päälle jo tilanneet ja niin kuin piti ollakin, yli 100 € ostoksista, niin käsivalasin kaupan päälle tämän viikon voimassa. Tilatkaa niin hyvänen aika nämä loputtiin tuota sähköpyörät, on mahtava peli. Minä vielä seuraavalla videolla vähän esittelen ja ajelen sillä, niin nämä saataisiin toimitettua suoraan maahantuojalta. Muuten kun ne tulee sitten ensi viikolla, mitkä ei mennyt kaupaksi, niin ne jysähtää meille. Niin enpä myykkää enää 1090, kun tulee sitten meidän rahilla, niin se maksaakin sitten aivan hirviästi meille. Kun eka tulee maahantuojalta meidän varastoon ja lähetellään taas yksitellen siitä, niin meillä ei ole semmoisia rahtisopimuksia. Se on heti, se on niin iso paketti, että se on 7-80 sen toimitus, kun se on kahdella lavalla käytännössä. Niin kannattaa miettiä, että se on sitten 1190 seuraava tarvitsi tuosta. No niin, kärry on kipattu tyhjäksi ja tää olikin ihan hyvä. 2 kippausta siihen muutama saa metrin välein nuo oli ja kotia on nyt 1,5 km matkaa ja koko ajan mentiin niinku kotia päin, että ei tullut tavallaan saa mutkaa tässä matkaa juurikaan. Mutta autoja tulee. Homma bueno, minä syöksyn tuohon väliin ja video editointiin ja näkemisiin.